Welcome to the press conference. Let's start as usual. First, we ask from Amur coach Mishat Fakhrudinov and then Yukka Yalanin. Будьте любезны, общий комментарий по матчу. Ну, за исключением двух быстрых контратак, которые мы пропустили в целом матч, можно сказать, что он неплохой. Повели в счете в одну шайбу, немножко потеряли опасность. Соперник воспользовался быстрыми контратаками. Потом мы, в общем, выровняли игру, и что есть, то есть. Pois Lukin 2 vastahyökkäystä, mitkä ollaan nukahtaneet. Mielestäni peli oli hyvä meidän joukkueelta ja ollaan olleet jopa johdossa ja silloin johtotilanteessa ollaan pikkasen nukahtaneet ja meidän konsentraatio on ollut hukassa. Muuten te olette nähneet pelin. Jukka. Meillä oli hyvä treeniviikko, mutta se ei tänään kyllä pelissä juurikaan näkynyt. Surullinen alku, joka vähän varmaan joukkuetta kipsasi siinä. Iso virhe. Maali omiin heti minuutin päästä ja tietenkin sitä on vaikea lähteä sitä peliä rakentelemaan ja pelaamaan. Muutenkin meidän hyökkäyspeli oli tänään aika huono, että ei löytynyt yhteistä säveltä pakkia ja hyökkäjien välillä ja kiekko ei liikkunut lavasta lapaan niin kuin se pitäisi liikkua. Ja en tiedä mitä ansaittiin, mutta voitettiin kuitenkin 2 pistettä ja pitkästä aikaa rankkari kisa, siihen pitää tietenkin olla tyytyväinen, aika monta niistä hävitty ja ollaan tosi iloisia siitä, että vihdoinkin voitettiin kuitenkin piste lisää ja sitten voitto aina voitto. Rankkari kisata jatkoa ja häviö on yhtä karvas kuin normiajallakin häviäminen. Että tärkeä voitto meille ja tietenkin pelaamista pitää parantaa, tuo taso ei nyt ihan kyllä riitä. Ja nyt kysymyksiä vieraille, joukkueen valmentajille, jos on. Ei ole, kiitoksia. Спасибо большое.